rahat ei riitä ruokaan. Ne menee vuokraan. Syön ruokia punalaputettuja ja on paljon rahahuolia. Tilillä 0 euroa, lainaa 50 tonttua. Me töihin, sano hallitus, vittu mitä paskaa, oispa rahaa. Meikä tulee olemaan vainaa, ennen kuin pystyn maksaa takaisin lainaa. Opiskelijat on hajalla, kun me ollaan köyhyysrajalla. Opiskelijat on niin hajalla, kun me ollaan köyhyysrajalla. Mä olin 16, opinto arkee ihan noin. Nyt YTHS jonossa, 6 kuukautta jonottelen. Opinnot rullaa ajallaan, mielenterveys on ajallaan. Me tarvittais apua, siihen salaisuus on terapiatakuu. Meikä tulee olemaan painaa, ennen kuin pystyn maksamaan takaisin lainaa. Opiskelijat on hajalla, kun me ollaan köyhyysrajalla. Opiskelijat on niin hajalla, kun me ollaan köyhyysrajalla. Opiskelijat on hajalla, kun me ollaan köyhyysrajalla. Antakaa meille rahaa, ei me tarkoiteta mitään pahaa. Tulevaisuuden ovat jo valmiiksi uupuneita, kun matkuun on terapiatakuu.